Tämä on nyt ihan hyvää jatketta tuolle äskeiselle mainostukseen liittyvälle videolle. Ja tänään tuli uutinen tästä, että ilmaisjakelulehdistä ei ole enää oikeutta kieltäytyä, vastuu on jakajalla. Eli jakaja sanoi, että, tai oikeastaan se yritys, joka laittaa jakajaa sanomaan, sanoi, että älä nyt laita niitä ilmoituksia, rakas kännykkä. Eli mitä tämä tarkoittaa on se, että ei mainoksia kyltti postilaatikossa tai oven pielessä ei estä enää jatkossa ilmaisjakelulehtien jakamista. Posti ja Suomen suora mainonta ovat päättäneet luopua yhdessä sovitusta tavasta, jonka mukaan mainoskiellolla varustettuihin postiluukkuihin ei jaeta ilmaislehtiä. Eli mainoksia ei saa jakaa, mutta mainoslehtiä saa jakaa. On käytännössä tämä viesti. Se, mikä tekee jostain ilmaisjakelulehden ja mainoslehden, mulle ei ole mitään vitun hajua siitä, koska tätä varmaan ei ole kovin hyvin oikeastaan määritelty. Ja veikkaan, että se on hyvin helppo löytää porsaareikä siihen. Eli mietitään vaikka jotain pirkkalehteä tai jotain muuta lehteä, että kuinka pitkälle se voi viedä. Jos me vaikka sovitaan, että yrityksen oma lehti on käytännössä mainos, jota ei saa jakaa, mutta sitten jos sulla on mainos, sillä on niin jakelulehti, mä otan sen ilmaissanan pois, mä itse asiassa alkaa puhua pakkolehdestä, sulla on pakkolehti, niin siellä se toimii pelkästään yritysten rahoittamilla mainoksilla. Eli se on käytännössä mainoslehti, mutta siis pakkolehti, koska se on pakko ottaa vastaan, sä et voi kieltäytyä siitä, paitsi väkivalloin. Ja jos mä menen tuohon oveen tehdä tuon jakamaan, sillä voidaan saada turpaa, jos sä laitat tuon lehden tuosta luukusta, niin sitten jakaja tekee oman päätöksen, että laittaako sitä ja muuta laita, ja sitten mä saan laittomasta uhkauksesta syyttää. Tai sitten jos jakaja yrittää laittaa sitä ja mä työnnän sitä pois, ei, älä laita sitä, niin sitten mä ehkä saan siitä joku syyttää, koska mä niinku rikoin hänen fyysistä koskemattomuutta. Jos mä meen sen luukun eteen niin, että se ei voi jakaa sitä, niin itse asiassa silloin mä voin tällaisella gandhilaisella meiningillä estää tämän pakkolehden saamisen ja olla siinä sitten edessä. Ehkä me tarvitaan tähän päivään Gandhi, jotta me voidaan säästyä pakkolehdiltä. Tai sitten toinen vaihtoehto on se, että yksinkertaisesti sellaiset, siis tämä ei toimi kaikissa, koska jalki on suoraan niin kuin ovi ulospäin, eli rivitalot tai kaikki muut omakotitalot, tämän tyyppiset. Mutta se voisi toimia niin, että taloyhtiöt, joissa on lukitut raput, ei enää jaa näitä koodeja näille ilmaisjakeluyhtiöille, mutta tämä ei taas sitä postia. Ja sitten Suomen suora mainonta on vähän silleen niin ja näin. Mutta se on yksi mahdollisuus, koska näin on itse asiassa tehtykin joissakin paikoissa. Eli käytännössä suosittaa avaa ovea, jos sä tuot ilmaislehtiä, jos on pienempi rappu ja kukaan ei niitä halua. Tai jotain muuta, en tiedä. Ainakin kun mä jaan joskus tietynlaista pakkolehteä, niin oli sellainen tilanne, että oli välillä vaikea päästä rappuihin jakamaan sitä. Ja se, että jakelijat harkitsevat jatkossa itse, niin tämä nyt menee sitten siihen, että jokainen jakelija itse harkitsee sitä. Tässä nyt ehkä on sinällään rehellisyyden nimissä. En mä ehkä koe, että tämä on semmoinen asia, että sen jälkeen, kun näin on linjattu, että tämä ei käytännössä kunnioiteta tietyllä tavalla, niin se, että ei varmaan tuosta mun postiluukusta tuu semmoista hirveätä kasaa pakkolehtiä, mutta se on näin niinku yleisellä tasolla hyvin omituista. Sä et voi kieltäytyä jostakin. Sulla on kuluttajasuojalain mukaan mahdollisuus kieltäytyä mainoslehdestä, mutta sulla ei mahdollisuutta kieltäytyä pakkolehdestä, joka on pelkästään mainoksia täynnä. Tai siellä on hyvin vähän juttuja, jotka ovat itsessäänkin mainoksia. Hyvin monessa pakkolehdessä on juttuja, jotka on käytännössä tehty vaikka jostakin ravintolasta, ja sitten kas kummaa se ravintola myy ilmoitusmyyntiä myös siellä samaan aikaan, kun se juttu siitä ravintolasta tulee, tyyppisiä asioita. Et
se mitä voidaan pitää kovin sisältörikkaana pakkolehtenä, niin vähän sitten eri asia, mutta se on ihan tulkintakysymys. Joka tapauksessa on hieman hassua, että voidaan tunkea postiluukusta näitä läpi. Ja sehän voisi tietenkin olla sitten sellaista, että loppujen lopuksi, tai en tiedä, kun ei taloyhtiö, mä yritin palaa siihen takaisin, että voiko taloyhtiö vaan olla sitten päästämättä jakaja, mutta sitten siinä on se, että jos siellä taloyhtiössä on pari tyyppiä, jotka haluaa sen lehden. Sitten kun sä päätät yhdenkin jakajan sen taloyhtiön, niin, tai sitten sen kerrostalon tai mihin tahansa, niin sen jälkeen se jakaa kaikille. Mä en tiedä, nämä on näitä hassuja asioita, mutta lähtökohtaisesti mun mielestä kaikilla pitäisi olla mahdollisuus kieltäytyä pakkolehdestä, mutta pakko ottaa pakkolehti. Näihin kuvia tunnelmiin täältä.